Ensimmäisen erän puolivälissä Saipan lähes kaksimetrinen Jonne Virtanen ja Jokerien kova naama Sami Helinus tanssahtelevat lappeenrantalaisyleisön riemuksi. Herrojen peli päättyy kuitenkin maalittomaan tasapeliin ajassa 9.24. Erän puolivälissä lappeenrantalaisyleisölle tarjotaan leipää ja sirkusuveja osa 2. Pääosissa Pasi Nielikäinen ja Simo Pulkki. Molemmat nujakoitsijat lähtevät energisen painin seurauksena suihkuun. Päätösterässä ei enää maaleja nähdä ja niin kuuma kamppailu päättyy Jokerien 2-1 vierasvoittoon.